Asiakaspalvelusta tähän ja mulla olisi kysymyksiä mun luottokortista. Joo. Että mulla on aikaisemmin 2018 niin mä haluaisin luottokortin, tai soititte mulle, että kiinnostaako ottaa luottokortti. Ja sitten mulla oli se 2 vuotta se luottokortti, mä en sitä kylläkään juurikaan käyttänyt. Mulla oli silloin aika paljon säästöjä, mä tein aika paljon töitä silloin, niin sitä ei tullut pahemmin käytettyä. Mutta sitten jostain syystä se luottokortti peruttiin sitten 2020 vuoden alussa, samalla kun mulla tuli niin kuin siinä erot sun muut. Ja yhtäkkiä mulla ei enää ollutkaan sitä niin luottokorttia, ja samalla mulla hävisi K-Plussa-kortti siitä myöskin. Siitä samasta. Ja sitten mulla oli tarkoitus, tai ei tarkoitus, vaan sitten mä ajattelin, no tämmönen tilanne nyt, että en oikein ymmärrä, että minkä takia, tai että miksi piti palata elämässä niin kuin jollain tavalla huonompaa vaihe, tai siis erilaisen, vähän niin kuin nuoruusvuosia uudestaan, mutta sitten 2023 viime vuonna, kun mä lähdin käymään Amerikassa 2 kertaan, niin mä tarvitsin siihen matkalle, että mä sain ostettua kaikki jutut ja tekemään maksut, niin mä tarvitsin sinne luottokortin. Niin mun piti hommata uusi luottokortti, ja se jostain syystä mulla oli semmoinen olo, että se oli ehkä suunniteltu, että mä olisin sitten niin todella pahasti sinne niin velkaantunut tai sössinyt sen niin luottokortin. Mutta se sitten meni ihan mun suhkot budjetin mukaan se reissu, että ehkä vähän yläkanttiin, mutta kuitenkin riitti ihan hyvin rahat. Nyt tässä niinku se itse asia. No sen jälkeen mun piti sitten pilata ne luottotiedot, tai ei pilata luottotietoja, mutta siis käyttää sitä luottokorttia niin kuin enemmän, entä oli tarkoitus, että mulle oma idea oli, että mä voisin nyt sitten auttaa sua, siis mikä on niinku se, mun mikä oma lähtit soittamaan asiakaspalveluun? Mun oma niin kuin idea oli, että mä saattaisin sitä tämän hetken rahatilanteen mukaan sitä luottokorttia käyttää sillä tavoin, että ehkä maksimissaan semmoisia 100 euron luottokorttiostoja per kuukausi ja sitten maksan ne joka kuukausi pois, että se pysyy järkevästi tavallaan. Niin, haluatko tehdä jonkunnäköisen maksusuunnitelman vai mikä on niinku idea? No, mä en nyt oikein ota selvää, että mitä sä haluat, niinku, miten sinä haluat minun auttavan. Miten sä et ota selvää? Niin, eli mitä sä haluat, minkälaista apua sä nyt tarvitsisit tämän luottokortin suhteen? Haluatko sinä luopua sitä luottokortista vai mikä? No siis... Mä en oikein ymmärtä. Siis lähinnä kysyisin, että kannattaako että miten muut ihmiset että toimii luottokortin kanssa, että kasvattaako ne sitä niin kuin luottorajaa, että kannattaako ottaa niin kuin enemmän sitä luottoa vai tehdä jonkunnäköinen niin maksu? Sitä luottoa kannata nostaa, jos ei ole maksukykyä, että jos alkaa velkaantumaan sillä ja alkaa tulee ongelmia, niin eihän sitä silloin kannata nostaa missään nimessä. Mutta kyllähän mun käsittääkseni valtiohan on, niin kuin, meillähän on ihmiset elää veloissa lähestulkoon kaikki. Joo, no mutta kun ihmiset kyllä, jos on maksukykyä maksaa ne pois, niin eihän siinä silloin ole mitään ongelmaa. Että siis tämä ei nyt mitään velanneuvomispalvelua, että velanmaksuneuvontaa. Mitä se on naurattu? Haluatko sinä hakea luottokorttillesi rajan korotusta? Se kyllä onnistuu, sen hakeminen. Ei siinä ongelmaa, mutta mä en tämä ei ole mikään neuvontapalvelu, että miten hoidat velka-asiasi. Mä voisin nostaa sitä, jos sitä pystyy nostamaan sitä rajaa, niin mä voisin sitä nostaa. Ja sitten samalla kysyä siitä, että paljon sen tulee korkoa ja minkälaiset niissä on ne maksuajat. No korkohan riippuu se, että paljon sulla on velkasaldoa siellä. Ja sillain, että jos et sä maksa kokonaisvelkasaldoa eräpäivään mennessä, niin silloinhan aina tulee luotolle korot ja tilinhoitomaksut. Sori, mä en nyt ymmärtänyt mitään. Sanotko uudestaan? Että kun kokonaisvelkasaldon maksaa aina siinä laskun eräpäivänä, niin silloinhan ei tule korkoa eikä tilinhoitomaksuja. Mutta jos ei maksa sitä kokonaisvelkasaldoa, niin silloin aina tulee tietty korko, ja korkohan riippuu siitä, paljonko on sen hetkinen velkasaldo. En mä tämän paremmin pysty tätä asiaa sulle selittämään.
Aivan. No nyt mä ymmärsinkin. Joo. Eli sulla on nyt kerrotko henkilötunnuksen ja koko nimen? Anteeksi, kysytkö sä ensin etunimen vai henkilötunnuksen? Henkilötunnus. Siis ensin henkilötunnus. Sinun henkilötunnus. Sanonko ensin nimen vai henkilötunnuksen? Niinhän minä sanoin, että henkilötunnus ja koko nimi. Selvä. Aapo Emeli Olervo. Joo. Tos. Eli sulla on täällä 2 tonnin luottoraja ja minkälaista luottorajaa sä hakisit sillä kortilla? No varmaan, eikö se ole 4000 niin kuin se seuraava mikä siinä? No ei, siis kyllähän sä voit hakea vaikka 2500 tai 3000. No sitten 3000. Joo. Hetki pieni, niin avataan tuo hakemus. Mutta kyllä mä niin koen, että mulla olisi kuitenkin, niin kuin mä tuossa heti alussa sanoin, että mä olin laskenut sen sillä tavalla, että kun sä kysyit sitä maksukyvystä, niin mä olin laskenut sen sillä tavalla, että mä käyttäisin sitä niin 100 euroa kuukaudessa ja maksaisin sitten maksimissaan. Ei sitten ole väliä, että mitä sä sitä käytät, vaan siis niin kuin, että no, haetaan nyt sulle sitä luottorajaa, katsotaan, että myönnetäänkö sulle sitä luottorajan korotusta vai ei. Ja oliko sulla meidän kautta asuntolainaa? Ei ole. Ei, selvä. Ja elämäntilanne, ootko avioliitossa, avoliitossa, naimaton, leski, eronnut? Naimaton. Yes. Ja asumismuoto, asutko vuokra-asunnossa, omassa asunnossa, vanhempien luona? Vuokra-asunnossa. Yes. Ja onko alle 18-vuotiaita huollettavia lapsia? Ei ole. Ei ole. Yes. Työtilanne, ootko palkansaajana vai yrittäjä? Palkansaajana kautta työttömänä. Joo. Saan palkkaa, mutta joudun hakemaan tukia myös. Okei, joo. Sitten ammatti. En ole valmistunut mistään, ei ole ammatti. No, onhan sulla jonkunnäköinen ammatti, kun sä oot töissä. Eli mikä sun työnimike on? Siis mä teen sosiaalista mediaa ja urheilun. Okei. Mitä? Työnantaja. Google. Selvä. Mikä naurattaa? Onko vakituinen vai määräaikainen työsuhde? En mä oikein tiedä tarkalleen. Mikä se on naurattaa? Jos et sä tiedä nyt yhtään, että mikä jos sä oot palkansaajana ja sä et tiedä, niin ei tää hakemus tuu menee tällä läpi, kun sä et tiedä. Musta tuntuu, että nämä nyt on vähän niinku hatusta heitettyjä nämä jutut. No, millä pitäisi niinku ihan niinku rehellisesti näihin vastata. No, mä vastaan koko ajan rehellisesti. No sä et tiedä, että onko sulla vähän tuntuu oudolta, että sä oot töissä ja palkansaajana, mutta sä et tiedä, että onko sulla vakituinen vai määräaikainen työsuhde. No, mä en tiedä sitä. Jaha, selvä juttu. No mutta kertois milloin se työsuhde alkoi, kuukausi ja vuosi? 2024 tammikuussa. Eikö nyt ole 2025? Piti vähän aikaa, tuossa meni väärin, niin 2025. Ja mitkä on sun säännölliset palkkatulot ennen veroja kuukaudessa? About 300–500 euroa. Jep. Ja hakijalle, onko sulla pääomatuloja? Ai mitä että? Että onko sinulla pääomatuloja? Ei, siis mitään pääomatulot. Vaikka sellaisia, että jos sulla on sijoituksia jossain tai sulla on ei ole sijoituksia. Ja sulla on vuokralainen siinä ja saat vuokratuloja siitä. Ei. Ja mitäs velanhoitomenot kuukaudessa, paljonko maksat? No siis mä mietin sillä tavalla, että... Ei sun tarvitse miettiä, vaan mitä tällä hetkellä maksat velkoja. Paljon sä käytät rahaa velanhoitomenoihin kuukaudessa? Mihin velanhoito? Ei mulla ole mitään velkoja muuta kuin tuo luottokorttivelka, mistä mä en tiedä. Kuukaudessa? No sen 100 euroa, mutta kun eihän se auta mitään. Laitan hakemuksen eteenpäin, niin sieltä tulee saman tien se vastaus.
Joo, eli ei ole hyväksytty toi sun luottorajan korotus, että se perustuu tosiaan tuohon ihan kokonaisarvioon sen, mitä itse olet antanut tietoja ja mitä Osuuspankki saa Verohallinnolta ja Suomen asiakastiedolta, niin niiden perusteella sulle ei voida tätä korotusta myöntää. Siis mihin se perustuu? Kyllä mä omasta mielestäni oon omasta mielestäni mä oon kunnollinen mä oon rehellinen ja kunnollinen veronmaksaja, joka hoitaa aina raha-asiassa oikein. Mutta se perustuu kokonaisarvioon, tämän tarkempaa syytä täällä ei ole. No sä sanoit syyksi sen, että sä sanoit syys sen, että sä et saa miettiä.